Karavaanari, karavaanari on kaikkien kaveri. Karavaanari, karavaanari on kaikkien kaveri. Joo, nyt on tässä Hirvensalmen etuniemessä karavaanialueella. Jo toista kertaa käymässä. On nyt tässä polkupyörän liikenteessä. Iltapyöräilyllä, pyörälenkellä. Tässä aikanaan kävin. Tästä on muutama vuosi aikaa, nyt on toista kertaa. SFC Etuniemi. Kiitos käynnistä. Tervetuloa uudelleen. Siinä on kun ravintola tuolta myös. Kesäaikaan auki. Vaunuja on aika monta. On. Ei tää mikään niinku liikettä ei näy tuossa. Nyt joku se niinku... Onko se tietty aika, miltä niinku, miltä osaa olla. Ja miten sitten minä tein. On siinä asuntoautokin. On siinä asuntoauto. Takaniemen tie. Oliko se tästä nyt, mitäs tästä on? 3 vuotta, kun me kävi tässä Etuniemen portti 100 metriä. Mä takaisin samoin jälkeen. Tuoltakin pääsis kyllä tonne asfalttitielle. Ja nyt pojaan tästä takaisin. Tätä on suunnittelu pitkät, ne käy tässä pyöräilemässä. Ja tein samalla pientä virvenpätkää. Joo, täällä on siistiä, täällä ei ole mitään. Täällä on siistiä vaunuja. Täällä on niinku helvetin keuma, eikä niinku voi sanoa niinku uusia. On. Kyllä täällä varmaan, kun on kesämökkejä, niin ihan mukavaa olla kesäaikaa. Tuossa on ravintelija. Tuossa varmaan löytyy saunojakin, luulisin tuolta, että tämä on pikku sauna olisi. Siellä Etuniemessä meillä on toimisto ja ravintola. Terassi näyttää olevan. Täällä on kesällä on joku ravintolan pitäjä. Kyllä se nyt jotain katetta aina jää. On täällä joku, mitä auto on olevat. Onhan täällä näitä jonnin verran. Joo, täällä on mökkejä tuota. Tuo on sitä liekusta tuohon. Jonnin verran tuosta. Tuo on toisella puolella. Nousko kesämökkeen, siinä on tämä sama tonttihan tuo varmaan on, siinä nousi kolme rakennetta siinä autotalla. Tuosta on maantia semmoinen 1,5 kilometriä. No ennen pyörällä. Nyt vasta se innostui niin kuin tähän pyöräilyyn. Jostain syystä. Mulla on tällainen
mun pyörä, kauppapyörä. Ja tuolta semmonen korja takana. Häkki mahtuu kaksi kauppakassia. Sitten mulla on tuota tämmönen vaihepyörä. On sitä tänne vielä tuolla varastossa, jos tuota mä 12 vaihteen haastopyörä. Tässä rinto on riittää, niin täytyy tulla. Mulla on tuota kovia kuvilla. Tuossa mäellä. Että ollaan Mersun pihassa. Kun raharätkä huvillahan se on. Tuolla. Hankala aikari. Jotenkin viljäks tää juma. Neljäkympin rajoitus, nopeutta, kun on vuotettu. Ollaan Rantsussa. Omilla paikalla, tuosta täällä on ihan vakiasuttava tuolta, niin on. Siellä näyttää komiaa. On saatana komia tontti on. Kelpa tuossa alustalla. Järvimaisema. Vakiasutusta käyntiin. Vaati tietää. On näitä tunne täällä tuolla. Tuolla on ihan vakimökki ja on tässä rentä. Tämän verran täällä vielä ojan reunalla. Tuossa on muuta niinku häipyneet. Siinä on karhu käsi pystyy. Siinä on sitten siinä. Aika hiljasta täällä vielä tähän. Ja sitten siitä kesä alkaa tuossa lähentymässä toukopuolella. Niin tuolta mökkiläiset tuo, niin kyllä sitten on taas kansaa täällä Hirvesalmella. Ihan riittää. Hyvähän se on tuolta, että porukkaa käy tuolla. Ja tänne pieneen kuntaan tuolta vähän euroja katsotaan. Niin helvetin hyvä. Nyt tuli tähän. Otava. Hirvensalmi tai Mikkel vanha. Vanhaa vitostaan tää on paljon. Hyvässä vieläkin tulee raskaampaa liikennettä kuin oikein öiseen aikaan. Rekkuja, tukkerit paajia tästä tuolla. Hirvensalmi. Pääsee tuohon pyörätielle. Tuo vanha hautuu maa. Tuo vettä, niin se tuosta kohtaa.
ottaa tuo tausta. Täällä kun tekee ette. Huomasta. No, siinä on vanha hautuumaa. En ole tuollakaan käynyt. Siinä on sitä Petterin oluetta tuolla liekunnan tuolla kävelylenkkä. Mä tosta ajanut pyörälläkin muutamia kertaa estämällä. Mennään tästä näin. Siinä on pöörunkuja asuntoaluetta. Ja se on sitä rauhallista. Rauhallista seutua tämä alue täällä. Mukava rauhallista asua. Tuossa asuu. Tässä päässä ulkomailla siellä on kettualaisia energiamiehiä. Eli täällä näitä korkeantia linjoja tai muita linjoja. Sitten siinä on ukrainalaisia metsureita ja virolaisia. Ja yksi virolainen siinä on tuota upeamman hommissa. Nyt kun ympyrä sulkeutuu, tulin tähän pihkaan. No niin, eikä se muuta niin. Perskele, mitäs nyt yhteensä aika? 12.38. Aloitin ne. Ja 12 minuuttia, 24 minuuttia yhteensä noin. Aloitin sieltä kuvaamisen niin. Ei pitäisi sen kummempaa, niin palataan asiaan. Morjens.